Haloo, isännöitsijä. No se olen minä taas täällä. Vastaaja. 3B11 on saapunut takapihalle. Mitäs se naapuri täällä suunnilleen? Minä olen täällä suorittamassa tehtävääni. Ai mitä tehtävää? No siinähän se juuri onkin. Me ei voi koskaan tietää, että milloin repee. Mikä repee? Oo. Vaikuttaa siltä, että 3B11 on nyt jollain tietojen keruumatkalla. Sanotko jotain? En! Se on varmaan minun korvissa sitten jotain, kun olen kuulevina. Olettais muuten nähnyt Heiskasen uutta autoa? Sillä miehellä taitaa pyyhkiä tosi hyvin nykyään. Siis tarkoitatko 2D24? En. Heiskasta, joka asuu Derapussa. Se on sama tyyppi! Haloo! No nyt rupeaa tapahtumaan. 3B11 on ihan selkeästi jollain tietojen keruun matkalla. Hän yrittää urkkia informaatiota kyselemällä kepeitä. Sanoitko jotain? No en taaskaan mitään. Onneksi on sentään viikonloppu tulossa ja voi ottaa vähän rennommin. Oliko se muuten tänä viikonloppuna meillä ne pihatalkoot? No siitä on kyllä ilmoitus jokaisen rappukäytävän ilmoitustaululla. Ai jaa. Enpä ole sattunut huomaamaan. Varmasti on. Minä olen nimittäin tarkastanut taulut tarkalleen tunnin välein sisävartiokierroksellani. Niin millä kierroksella? Tämä on nyt sitten ihan meidän välinen juttu. Minä aloitin kierrokset heti tultuani valituksi. Ai jaa. Onko sinut valittu johonkin? En ole sattunut kuulemaankaan. Minut on valittu taloyhtiömme talotoimikunnan jäseneksi. Ai jaa. No onhan se tietysti hyvä, että toisella riittää energiaa yhteisten asioiden eteen. Itsellä tuntuu loppuvan tunnit kesken. Oikein hävettää, että ei enempää olla mukana. No, teillähän ei sentään ole lapsia. No ei nyt vielä, mutta suunnitteilla. Heti kun Merja saa opiskelunsa valmiiksi ja valmistuu. No se on nytkin jollakin luennoilla ja tulee vasta viimeisellä junalla. Niin ettei me varmaan nähdäkään ennen aamua. Nyt repesi. 3B11 puoliso on saapumassa viimeisellä junalla alueelle. Aion tarkistaa kunnon ja kulkureitin. Käyttääkö kohde virallista tietä vai tuhoaako ympäristöään mahdollista oikoreittiä etsiessään? Niin niistä talkoista vielä. Onko sauna selkeä kaikille? No siitähän me pidämme erillisen kokouksen talkoiden aikana, jossa kirjataan kaikki osallistujat, ettei kukaan vaan pääse luvatta livahtamaan sisään. Siis mikäli se sauna nyt ylipäätään lämmitetään. Kuulehan nyt. Tulisitko meille vaikka ottamaan yhden auki? Ei se taida olla kovin mukavaa päivästää täällä pihalla yksin koko ajan. Kenelle on? Kenelle ei? Minulle tämä on enemmänkin kutsumusta kuin mukavuutta vaativaa. Sitä paitsi olen nytkin jo saattanut puhua hiukan liikaa. Keskittymiskykyni alkaa selkeästi herpaantumaan.
Mitä jos olen jättänyt vaikka huomioimatta jotakin, josta olisi syytä raportoida eteenpäin? No mitä tässä nyt olisi ehtinyt tapahtua? Tämähän on ihan lepposa taloyhtiö. Kyllähän me nyt kaikki täällä toisemme tuntetaan. No niinhän sitä luulisi. Mutta tieto, se lisää tuskaa. Ja jos vain tietäisit, miten härskisti täällä eletään, olisit tässä toverinani vieressä vartiossa. Roskia ei lajitella. 1A2 menee joka päivä pyöräkellariin kolistelemaan ovea. Olen ilmoittanut asiasta useita kertoja isännöitsijälle. Samoin siitä, että 4D40 kävelee joka ikinen arkiaamu parkkipaikan läpi, vaikkei hänellä ole edes autoa. Ja siitä, että täällä ravaa ihmisillä vieraita, jotka pysäköivät autonsa vieraspaikoille jopa 2 tunniksi, eikä 1, mikä on mielestäni ehdoton maksimi. Olen yrittänyt, että saataisiin pysäköintimittarit, mutta ei kuulemma tule, vaikka voisi niitä itse kulkea lukemassa. Ja katson nyt tätä maata. Minun ansiostani tänne saatiin terävää karkeaa sepeliä, että on siistin näköistä. Mutta nyt sekin on yltäpäältä veressä, kun lapset leikkiessään kaatuilevat, eivätkä vanhemmat viitsi siivota jälkiä. Ja nyt, jos et pahastu, jatkaisin tehtäviäni. Bravo, isännöitsijä. 3B11 meni teltan taakse. Seuraan häntä.